Hyvää päivää ja tervetuloa Gimaran tunnille, Sveta, Riibu ja Brenda. Kiitos, että olette kaikille täällä. Moikka! Tänään meidän teema on asumishistoria ja me treenataan, harjoitellaan kolmea asiaa. Ja haluaisin, että tunnin jälkeen sinä voit, sinä osaat kertoa itse sinun asumishistorian, missä olet syntynyt, missä olet asunut. Osaat kysyä kysymyksiä toiselta, missä hän on asunut, missä hän on syntynyt. Ja myös kolmas, että ymmärrät, kun toinen ihminen kertoo hänen asumishistoriasta. Eli kolme tavoitetta, kolme asiaa, mitä opiskellaan. Kerron itse, kysyt ja ymmärrät, kun toinen kertoo. Jes, nyt aloitetaan. Aloitetaan ensin muutamalla kysymyksellä. Mä kirjoitan tänne whiteboardille kysymykset ja saatte kysyä toisiltanne. Nämä on vielä ihan toivottavasti helppoja kysymyksiä. Ensimmäinen on, missä sinä olet syntynyt? Missä sä asut? Milloin muutit Suomeen? Minä eilen kysyin ja tiedän, että te kaikki asutte Suomessa. Ja kuinka kauan olet asunut Suomessa? Nyt tehdään niin, että te saatte kysyä toisiltanne. Totta kai saat kysyä myös minulta. Saat valita yhden kysymyksen. Valitse jokin kysymys ja kerro, keneltä kysyt. Ja huomaa, että kun kysyt keneltä kysyt, nyt meillä on Sveta, Riibu ja Brenda ja Raisa, vaikka lukee Gimara, niin sanot aina kysyn Svetalta, kysyn Riibulta, kysyn Brendalta. Keneltä kysyt? Kysyn nimi ja LTA tai LTÄ. Esimerkiksi kysyn Raisalta, kysyn Svetalta, kysyn Riibulta tai kysyn Brendalta. Näin. Brenda, voisitko sinä aloittaa? Keneltä kysyt? Haluaisin kysyä Riibulta. Riibu? Yeah. Hei, milloin muutit Suomeen? Muutuin Suomeen 2015. Okei. Okay. Ja Riibu? Ja, joo, kysy vaan vielä, Brenda. Ole hyvä. Joo, kuinka kauan olet asunut Suomessa? Olen asunut Suomessa vähän yli 6 vuotta. Oh, aika pitkä aika. Kyllä, aika pitkä aika, kyllä. Joo. Riibu, keneltä kysyt? Kysyin Svetalta. Joo, moi. Missä sä olet syntynyt? Mä olen syntynyt Puneessa, Intiassa.
Missä sä asut nyt? Nyt asun Vantaalla. Okei. Okay. Ja Sveta, keneltä kysyt? Joo, mä kysyn Brendalta. Joo. Missä sä olet syntynyt? Mä olen syntynyt Sarawakissa, Itä-Malaysiassa. Okei, okay, ja milloin muutit Suomen? Mä muutin Suomen perheen kanssa edellisen vuoden tammikuussa. Edellisen vuoden tammikuussa, eli viime vuonna. Viime vuoden Joo. tammikuussa. Joo. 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 Eli olet asunut Suomessa nyt puolitoista vuotta. Mm-hmm. Joo. Joo. Okei, okay, hyvä. Joo. Erinomaista. Meni tosi hyvin. Oli helppoja kysymyksiä. Huomaan, muistitte aina, keneltä kysyt. Ja myös muistitte, missä olet syntynyt, koska syntyä on aina missä. Sveta kertoi, että hän on syntynyt Joo. Intiassa. Brenda oli syntynyt Itävallassa. Riibu, missä sä olet syntynyt? Olen syntynyt Hunanissa, Kiinassa. Mm-hmm. Hunanissa, Kiinassa. Ja sama kysymys myös, missä sä asut? Muistitte hyvin Vantaalla. Missä asut? Espoossa, Tampereella. Minä asun täällä Västeråsissa, Ruotsissa. Milloin muuttaa mihin? Suomeen. Hyvä, meni hienosti. Katsotaan vähän lisää nyt ja otan tämän kaikki pois. Ja nyt kysymys on vähän pidempi. Saat kertoa vähän lisää. Eilen, näytän teille vielä pieni hetki. Eilen minä lähetin teille tällaisen videon, näytän kuvan. Lähetin teille tämän videon, missä oli vähän sanoja. Syntyä, asua, muuttaa. Tässä on myös meidän tämän päivän grammatiikka, kielioppi, mitä katsotaan. Minä kerroin minun asumishistoriasta ja pyysin, että vähän mieti, että mitä sinä voit kertoa, missä olet asunut sun elämän aikana. Nyt odotan ja kuulen mielelläni, missä te olette asuneet. Eli lähetin tämän ennen ja nyt kysymys on, minä kirjoitan vielä whiteboardille, mutta otan, missä kaikkialla, missä sinä olet asunut tai sä olet asunut sun elämän aikana. Otetaan tuolta vielä tuo sinä pois. Missä olet asunut sun elämän aikana? Missä kaikkialla? Sveta, haluaisitko aloittaa? Voitko kertoa, missä sä olet asunut sun elämän aikana? Joo. Lapsena minä asuin Punessa, Intiassa. Ja kun mä olin 22 vuotta, mä muutin Lontoon opiskelemaan. Mä asuin Lontoossa 3 vuotta ja kun valmistuin,
mamutin kotin Intian. Ma sain toita Bengalurussa ja muutin Bengalurun. Ma asuin Bengalurussa 4 vuotta. Sitten ma menin naimisiin ja muutin Amerikan miehenin kanssa. Me saimme juuden lapsen. Me muutimme Suomen 2017 ja olemme asunut Vantaalla 4 vuotta. Yes, kiitos paljon. Tosi mielenkiintoinen asumishistoria sinulla, Sveta. Riipu ja Brenda, haluaisitko kysyä jotain Svetalta? Joo, minulla on kysymys. Svelta, voisitko kysyä, miksi sinä muuttiin Suomeen? Joo, koska minun mieheni sain töitä. Okei. Minä kohta kirjoitan vähän lisää, Sveta, missä sinä olet asunut. Ja luulen, että tarvitsen apua niissä Intian kaupungeissa, miten kirjoitetaan, koska en ehkä tiedä, mutta tosi mielenkiintoista. Okay. Riipu, haluatko kysyä jotakin Svetalta? Sveta, mistä sinä tykkää Suomesta eniten? Mitä? Mistä sinä tykkää Suomesta eniten? Mä tukkan luonto ja täällä on paljon puuta ja se on hyvä. Kiitos. Suomessa on paljon metsää. Joo. Kyllä. Asutko Sveta jossakin metsän lähellä? Onko metsä lähellä, missä asut? Mä asun Vantaan jokin lähellä. Okei. Okay. Joo. Joo, kiva. Kyllä, kiva paikka. Kiitoksia, Sveta. Riibu, haluaisitko jatkaa? Kerrotko sinun asumishistoriasta? Joo, totta kai. Mä olen syntynyt Huranissa, Kiinassa. Asuin mun koko lapsuuteen ja nuoruuteen Huranissa. Vuonna 2000 muuttiin Shanghaihin töihin. Shanghaissa mä asui 15 vuotta. Tapasin suomalaisen miehen. Silloin hän oli työssä Shanghaissakin. Muutettiin Kuopion Suomeen 2015. Me asuttiin noin 3 vuotta Kuopiossa. Menin naimisiin ja sain poika. 2018 muutettiin Tampereelle. Nyt mä olen asunut Tampereella jo 3 vuotta. Katsotaan, muutatko tulevaisuuteen joskus takaisin Kiinaan. Kiitos. Katsotaan, muutatteko takaisin Kiinaan. Mä ajattelin, että sanotko, että takaisin Kuopioon. Mutta sanoit, että takaisin Kiinaan. Ehkä. Kyllä. Kuka tietää? Kuka tietää? Sveta ja Brenda, haluaisitteko kysyä jotakin Riibulta? Joo, Riibu. Miksi sinä haluat mennä takaisin Kiinaan? Koska mä ikävä tosi kovasti kiinalainen ruokaa ja kävelin ja sukulaisuuden, kaikki asia. Nyt on koronatilanne huono ja vaikea matkustaa Kiinaan. Kyllä, on varmasti pitkä aika.
Joo. Kyllä. Mutta tiukkaatko suomi tai ei? Mä tykkään Suomesta. Se on kiva kesä ja kohta tulee tosi värikäs syksy. Mm, niin tulee, kyllä. Minä ajattelen, että varmasti kaikissa maissa on hyvät puolet, hyviä asioita ja huonot puolet. Ja sitten täytyy miettiä, että mikä on sinulle paras ja sopivin. Hyvä. Kiitos Riibu. Ja Brenda, voisitko kertoa sinun asumishistoriasta? Okei. Okay. Mä olen syntynyt Sarawakissa, Itä-Malaysiassa. Ja mä asun mun koko lapsuuden ja nuoreuden Sarawakissa. 18-vuotiaana mä muutin opiskelemaan Kuala Lumpurin Länsi-Malaysiassa. Ja mä asun Länsi-Malaysiassa noin 4 vuotta. Valmistumisen jälkeen mä muutin takaisin Itä-Malaysiassa ja sain työtä pankissa heti. Ja kuin silman rapauksessa olenkin työskennellyt 16 vuotta pankkialalla. Mä menen naimisiin vuonna 2007 ja sain lapsen seuraavana vuonna. Muutin Suomen perheen kanssa edellisen vuoden tammikuussa. Ja nyt asumme Tampereella keskustassa. Okei, mielenkiintoista. Kiitos Brenda. Riibu ja Shweta, haluaisitteko kysyä jotakin Brendalta? Joo, Brenda. Joo. Ja tykkäätkö asua Suomessa? Tukan tosi paljon. Mä tukan talvesta, koska lumi on tosi kaunis. Malaysiassa ei ole 4 vuoden ajat, siksi mä tukan Suomessa. Joo, hyvä. Hei. Kiitoksia. Ja nyt voitte vielä kysyä toisiltanne jotakin lisää. Mä näytän nyt ja katsotaan uudestaan vielä, mitä kerroit. Mitä kerroit? Ja kirjoitan vähän lisää kohta. Jaan täältä. Hetkinen, tämä on väärä. Pieni hetki. Vaihdan slaidin. Ja sitten jaan uudelleen. Tämä oli, mitä näit eilen. Mitä näit eilen vähän nopeasti videossa. Synnyin. Molemmat on ok. Voit sanoa kumman vaan, olen syntynyt tai synnyin. Molemmat on oikein. Ja muista aina syntyä missä synnyit. Ja hyvin muistitte. Kerrotaan vielä kaikki. Minä olen syntynyt Salossa, Suomessa. Shweta, missä sä olet syntynyt? Minä olen syntynyt Punessa, Intiassa. Punessa, Intiassa. Kirjoitetaanko Pune ihan P? U-N-E, Punessa, Intiassa. Okei, hyvä. Olen syntynyt Punessa, Intiassa. Riibu, missä sä olet syntynyt? Mä olen syntynyt Hunanissa, Kiinassa. Hunanissa, Kiinassa. Ja entä Brenda, missä sä olet syntynyt? Mä olen syntynyt Sarawakissa, Itä-Malaysiassa. Kyllä, Sarawakissa, Itä-Malaysiassa. Joo. Joo. Mä
Mä en ole koskaan käynyt Intiassa. En ole koskaan matkustanut Intiassa. Olen matkustanut paljon, mutta en koskaan Intiassa. Olen käynyt tai olen asunut Kiinassa, mutta mä en muista. Joo, en ole ollut Hubeissa. Shanghaissa kyllä, mutta Hunanissa, anteeksi, ei Hubeissa. Mulla on hyvä ystävä kotoisin Hubeista. Ja olen ollut Malesiassa, mutta vain Kuala Lumpurissa, missä Brenda kerroit, että sinä opiskelit. Hyvin muistitte syntyä, missä olet syntynyt. Voi olla siis loppuu SSA, SSÄ tai LLA, LLÄ, mutta yksi paikka, missä olet syntynyt. No sitten, missä sä asut? Missä sä asut? Nyt kun kerroitte, minä asun, hetki pieni, laitan tuolta. Nyt asun Västeråsissa. Missä sinä asut nyt? Olen asunut tai asuin. Taas sama muoto missä, kun äsken sanoit myös missä. Sama muoto missä olet asunut. Ja tämä, missä asuit, esimerkiksi Shveta, sinä voit sanoa, että asuin Lontoossa, mutta anteeksi, nyt mä en muista, kuinka kauan asuit Lontoossa? Neljä vuotta. Neljä vuotta, kyllä. Voit sanoa, olen asunut Lontoossa 4 vuotta, jos asut vielä. Nyt asut Vantaalla, et asu Lontoossa. Joo. Tai voit myös sanoa, jos se on tärkeää juuri nyt, kun minä kuuntelen, että Shveta kertoo, että olen asunut tai asuin Lontoossa 4 vuotta, opiskelin Lontoossa. Minä voin sanoa, mäkin olen asunut Lontoossa, vaikka en asu nyt. Eli voi olla, että voit sanoa, olen asunut Lontoossa, jos se on tärkeää juuri nyt. Missä asuin? Jos sanot, missä asut nyt, minä voin aloittaa ja kysyn sitten teiltä. Minä asun nyt Västeråsissa, Ruotsissa. Olen asunut Ruotsissa 1,5 vuotta. Brenda, missä sä asut ja kuinka kauan olet asunut siellä? Nyt minä asun Tampereella keskustassa ja olen asunut täällä 1,5 vuotta. 1,5 vuotta. Mm-hmm. Joo. Entä Riibu, missä sinä asut nyt ja kuinka kauan olet asunut? Mä asun Tampereella nyt ja olen asunut Tampereella noin 3 vuotta. Noin 3 vuotta. Hei, Riibu, mäkin olen asunut Tampereella 6 vuotta. Ai, milloin? Mutta en asu enää. Opiskelin Tampereella, Tampereen yliopistossa. Shveta, missä sä asut nyt ja kuinka kauan olet asunut siellä? Minä asun Vantaalla Suomessa ja olen asunut 4 vuotta täällä. 4 vuotta, okei, hienoa. Minä en ole asunut koskaan Vantaalla. Sitten, minä vai me? Minä asun, minä asuin, olen asunut. Sanoin, minä olen asunut Tampereella, minä asuin yksin Tampereella, mulla ei ollut perhettä. Puheessa, puhekielessä eilen videossa sanoin myös, että me
Me asutaan, mulla on perhe täällä ja me asutaan Ruotsissa. Me ollaan asuttu Ruotsissa 1,5 vuotta. Me ollaan asuttu ulkomailla kohta 10 vuotta. 10 vuotta pois Suomesta. Kuinka kauan te, mä tiedän, kerroitte kaikki, että teillä on perhe. Kuinka kauan te olette asuneet? Riipu, kuinka kauan te olette asuneet Suomessa? Me asutaan Suomessa noin 6 vuotta. Mm-hmm. Me ollaan asuttu Suomessa noin 6 vuotta. Me ollaan asuttu, eikö? Joo, ollaan asuttu. Joo, ollaan asuttu Suomessa noin 6 vuotta. Kun suomen kielessä on, tiedätte, puhekieli ja sitten on, mitä kirjoitetaan tai virallinen kieli, voi sanoa myös, me olemme asuneet. Me olemme asuneet Suomessa 6 vuotta. Mutta puheessa me ollaan asuttu, niin kuin sanoin, me ollaan asuttu ulkomailla 10 vuotta. Brenda, kuinka kauan te olette asuneet Suomessa? Me olemme asuneet Suomessa noin 1,5 vuotta. Noin 1,5 vuotta. Joo. Entäs Veta, kuinka kauan te olette asuneet Suomessa? Me olemme asuneet Suomessa 4 vuotta. 4 vuotta, kyllä. Ja muutitte kyllä Suomeen, kun sun mies tuli töihin Suomeen. Joo, mm-hmm, kyllä. Vuonna 2017. Mm-hmm. 2017, kyllä. Me asutaan, me asumme sama. Usein kuulet, me asutaan. Me asutaan Vantaalla, me asutaan Tampereella. Minä vai me? Sitten milloin muutit Suomeen? Milloin muutit Suomeen? Muuttaa mihin? Muuttaa mihin? Asua, syntyä missä? Mutta muuttaa mihin? Mihin muutat? Esimerkiksi Sveta kerroit, että sinä muutit Lontooseen opiskelemaan. Ja asuit Lontoossa 4 vuotta. Joo, kyllä. Joo. Mihin muutit Lontoosta? Anteeksi, mä en muista. Lontoosta muutin kotiin Intiaan. Muutit Intiaan, mutta muutitko takaisin samaan kaupunkiin vai eri kaupunkiin? Samaan kaupunkiin. Samaan kaupunkiin. Ja sitten, sait toita ja muutin toiseen kaupunkiin. Ja muutit toiseen kaupunkiin, kyllä. Joo. Riibu, kun sinä muutit Suomeen, mihin kaupunkiin muutit ensin? Muutettiin Kuopioon. Ja kaupunkiin. Kuinka ollakaan, täällä on myös Kuopio. Joo, ensin muutit Kuopioon, mutta sitten Kuopiosta te muutitte mihin? Sitten Kuopiossa muutettiin Tampereelle. Kyllä, Kuopiosta Tampereelle. Ja nyt kuka tietää, muutatteko joskus takaisin Kiinaan? Kyllä. Mihin kaupunkiin haluaisit muuttaa Kiinassa? Haluaisin muuttaa Shanghaihin. Shanghaihin. Mm-hmm. Sä tykkäät kyllä Shanghaista. Kyllä. Mm-hmm. Kyllä. No entä Brenda? Sinä muutit, olet syntynyt Itä-Malesiassa ja mihin sinä muutit? Anteeksi, mä en muista. Mihin muutit opiskelemaan? Kuala Lumpurin Länsi-Malesian. Kuala Lumpurin Länsi-Malesian. Mm-hmm. Joo. Mm-hmm. Ja sitten sait töitä? Valmistumisen jälkeen mä muutin takaisin Itä-Malesian. Valmistumisen jälkeen muutit takaisin Itä-Malesiaan.
Ja sitten sanoit niin, mä kirjoitin tuonne chattiin, Brenda sanoi, kuin silmän räpäyksessä olen ollut töissä 16 vuotta. Brenda, mitä tarkoittaa kuin silmän räpäyksessä? Aika menee tosi nopeasti. Mm-hmm. Kyllä, aika menee tosi nopeasti. Brenda sanoi näin, kuin silmän räpäyksessä. Silmä, ja kun räpäytät, niin 16 vuotta. Oho, mihin meni 16 vuotta? Kuin silmän räpäyksessä meni 16 vuotta pankkialalla. Ehkä minä en tiedä. Minusta tuntuu, että 10 vuotta ei ole mennyt kuin silmän räpäyksessä. Jotkut asiat, joo, aika menee nopeasti. Onko minun lause oikein? Se on aivan 100% oikein, kuin silmän räpäyksessä aika menee. Shweta, tuntuuko sinusta, että 4 vuotta Suomessa on mennyt silmän räpäyksessä? Kyllä, joo. On mennyt nopeasti. Joo, menee nopeasti. Ensin minä menen suomen kielen kurssin, sitten opiskelen ammattikoulussa. Kyllä, ja aika on mennyt silmänräpäyksessä. Joo. 4 vuotta. Mm-hmm. 4 vuotta. Mm-hmm. Entä Ribu, tuntuuko sinusta, että 6 vuotta Suomessa on mennyt silmänräpäyksessä? Vaikea sanoa. Joskus tuntuu, mutta joskus se ei tuntu. Niin. Varmaan riippuu. Joo, riippuu. Mitä asiaa mietit? Kyllä, joskus minun tuntuu Suomeen talveen. Kevät välillä on tosi pitkä. Niin, riippuu mihin aikaan vuodesta sinä mietit asiaa. Kesällä on mennyt silmänräpäyksessä. Pitkä pimeä talvi, ei. Pitkä aika. Mm. Kyllä. Okei. Hetkinen, nyt minun pitää ottaa tuo teksti pois, että pääsen eteenpäin. Kuin silmän räpäyksessä. Ja vielä sama asia, mikä oli asua, me asutaan. Minä käytin videossa, sanoin me muutettiin Pekingiin, me muutimme. Sama asia puheessa useammin, me muutettiin. Minä muutan tai me muutetaan Ruotsiin, me muutamme Ruotsiin, sama asia, mutta minä en tiedä, muutetaanko me joskus Suomeen vai ei. Nyt me asutaan Ruotsissa. Katsotaan, mitä tulevaisuus tuo. Niin kuin Ribu ei tiedä, muuttaako hän joskus Kiinaan. Emme me voi tietää. Okei, hienoa. Hei, nyt seuraavaksi mulla on pari mielenkiintoista kuuntelua. Toinen on Marjan. Marja eilen julkaisi videon, jossa Marja kertoo, missä hän on asunut, hänen asumishistorian. Kuunnellaan se kerran, mitä Marja kertoo. Ja mulla on pari kysymystä teille. Mulla on pari kysymystä. Kirjoitan ne ensin teille. Ennen kuin kuuntelemme, mitä Marja kertoo, minä kysyn, että kuinka vanha Marja oli, kun hän muutti Valkeakoskelle. Kuinka vanha Marja oli, kun hän muutti
Valkeakoskelle. Mitä Marja teki Naantalissa? Onko tuttuja kaupunkeja? Valkeakoski. Tampereen lähellä Valkeakoski. Pirkanmaalla. Pirkanmaalla, kyllä. Mä olin viime viikonloppuna Valkeakoskella. Ja Naantali taas siellä. Oletko käynyt Naantalissa? Sveta, kyllä. Oletko käynyt Naantalissa? Ei koskaan. Ehkä kannattaa. Mä kävin. Se Ribu tosi on kaunis. Kyllä. Kyllä. Kesällä. Kyllä. Kesällä tosi kaunis. Niin kuin kaikki paikat Suomessa. Ja viimeinen kysymys. Mihin Marja muuttaa seuraavaksi? Ymmärrätkö kysymykset? Kuinka vanha Marja oli, kun hän muutti Valkeakoskelle? Mitä Marja teki Naantalissa? Ja mihin Marja muuttaa seuraavaksi? Ymmärrätte kysymykset? Joo. Minä laitan tämän kohta pois. Toivottavasti muistat kysymykset tai kirjoita itsellesi jonnekin ylös. Minä voin kirjoittaa vielä hei myös tuonne chattiin, jonka te näette. Pieni hetki. Kirjoitan kysymykset myös chattiin, niin voit sieltä katsoa, koska muuten on vaikea muistaa, mikä kysymys oli. Kuinka vanha Marja oli, kun hän muutti Valkeakoskelle? Mitä Marja teki Naantalissa? Ja mihin Marja muuttaa seuraavaksi? Jännittävää. Okei. Nyt löytyy chatista kysymykset ja sammutan tämän whiteboardin. Ja hyvä, kuunnellaan. Jos tarvitaan, niin kuunnellaan vielä toisen kerran sitten. Nyt mun on pakko tarkistaa, että minä laitoin jo, on äänet päällä. Hyvä, voin jakaa äänet myös. Hyvä, kuunnellaan mitä Marja kertoo. Mä oon syntynyt Tampereella, mutta mä en oikeastaan asunut siellä Tampereella kuin ihan vähän aikaa, puoli vuotta. Sitten me muutettiin Valkeakoskelle ja mä asuin siellä mun koko lapsuuden ja nuoruuden 17 vuotta. Sitten mä muutin Naantaliin. Mä menin Naantaliin töihin ja kävin koulut loppuun siellä. Sitten mä muutin Turkuun. Mä asuin Turussa, jos mä muistan oikein, 7 vuotta. Sitten mä muutin Lahteen. Ja kun mä muutin Lahteen, mä ajattelin, että mä asun siellä vain pari vuotta, mutta nyt mä olen asunut siellä noin 25 vuotta. Ja nyt mä olen tällä hetkellä myymässä mun asuntoa. Sitten jos mun asunto menee kaupaksi, mä en tiedä, mihin mä muutan seuraavaksi. Aika näyttää, mutta tässä oli lyhyesti mun asumishistoria täällä Suomessa. Okei. Saitko kaikki 3 kysymystä nyt jo? Vai tarvitaanko uudelleen? Voidaan mennä hitaasti yksi kysymys kerrallaan. Ensimmäinen kysymys oli, kuinka vanha Marja oli, kun hän muutti Valkeakoskelle. Kuinka vanha Marja oli? Ja laitan tämän uudestaan ja kysyn sitten teiltä. Mä oon syntynyt Tampereella,
mutta mä en oikeastaan asunut siellä Tampereella kuin ihan vähän aikaa, puoli vuotta. Sitten me muutettiin Valkeakoskelle. Ja kuinka vanha Maria oli? Puoli vuotta. Puoli vuotta, kyllä. Alle yksivuotias. Hän on ihan vauvana muuttanut Tampereelta Valkeakoskelle. Eli ollut ihan pieni. Ja Maria sanoi myös, koska puolivuotias vauva ei muuta yksin, niin hän sanoi, me muutettiin. Vauva ei päätä, mihin hän muuttaa. Minun poika, toinen poika, oli 5 kuukautta vanha, samanikäinen kuin Maria, kun me muutettiin Kiinaan. Okei, ja toinen kysymys oli, mitä Maria teki Naantalissa? Ja kuunnellaan, mitä Maria kertoo. Mä asuin siellä mun koko lapsuuden ja nuoruuden, 17 vuotta. Sitten mä muutin Naantaliin. Mä menin Naantaliin töihin ja kävin koulut loppuun siellä. Sitten mä muutin Turkuun. Mitä Maria teki Naantalissa? Mennä töihin ja kävi koulun loppu. Joo. Meni töihin ja kävi koulut loppuun. Hän sanoi näin. Tai koulun. Ihan molemmat on oikein. Hän oli aika nuori. Minä en tiedä. Minä tiedän, että Maria on opiskellut lisää Turussa. Hän muutti Turkuun myös opiskelemaan. Ehkä Maria meni nuorena töihin ja sitten koulut loppuun. Ehkä hän kävi lukion loppuun. En tiedä, mutta jonkun koulun hän kävi loppuun tuolla Naantalissa. Okei, ja sitten oli vielä viimeinen kysymys, että mihin Maria muutti seuraavaksi. Ja kuunnellaanpa vielä se. Mä asuin Turussa, jos mä muistan oikein, 7 vuotta. Sitten mä muutin Lahteen. Ja kun mä muutin Lahteen, mä ajattelin, että mä asun siellä vain 2 vuotta, mutta nyt mä olen asunut siellä noin 25 vuotta. Ja nyt mä olen tällä hetkellä myymässä mun asuntoa. Sitten jos mun asunto menee kaupaksi, mä en tiedä, mihin mä muutan seuraavaksi. Aika näyttää, mutta tässä oli lyhyesti mun asumishistoria. Mihin Maria muuttaa seuraavaksi? Hän ei tiedä vielä, mihin hän muuttaa. Ymmärsitkö Sveta tuosta, että miksi Maria on muuttamassa? Joo, koska hän asunto on myymässä. Hän haluaa myyntä hän asunto. Kyllä, hän haluaa myydä hänen asunnon ja sitten odottaa, että kun asunto, hän sanoi näin, että kun asunto menee kaupaksi, mä voin kirjoittaa sen ja pieni hetki laitan tuolta tuon whiteboardin. Hän sanoi niin, että hän on myymässä asuntoa ja kun asunto menee kaupaksi, menee kaupaksi, eli asunto on myyty, sitten kun asunto myydään, hän ei tiedä, mihin hän muuttaa. Mutta tuo mennä kaupaksi oli ehkä uusi teille, mennä kaupaksi, eli myyty, kun asunto on myyty. Se on mennyt kaupaksi. Okei, hyvä. Nyt minulla on vielä yksi, ehkä en tiedä, onko vaikeampi kuuntelu vai helpompi kuuntelu. Sanoin eilen teille, että katsotaan,
onko minun poika, haluaako hän tehdä yhteistyötä minun kanssa vai ei. Hän ei halunnut kovin paljon tehdä, mutta sain yhden pienen kuuntelun kuitenkin. Ja ennen kuin kysyn mitään, niin kuunnellaan yksi kerta. Mä jaan sen täältä pieni hetki. Mä vähän juttelin hänen kanssa eilen, koska tässä on mielenkiintoinen kysymys. Ja anteeksi vielä, mun on pakko katsoa, että minulla on share sound jo on päällä, että kuulette äänen. Moi. Moi. Mikä sun nimi on? Veeti. Kuin vanha sä oot? 7. No Veeti, mistä oot kotosi? No, missä sä oot syntynyt? Kiinassa. Kiinassa? Joo. Missä Kiinassa? En tiedä. Et vai? Okei, no minkä maalainen sä oot? Ootko sä kiinalainen? En tiedä. Et tiedä? No minkä maan passi sulla on? En tiedä. Et tiedä? No mitä kieltä sä puhut? Suomea. Mitä muita kieliä sä puhut? Englantia. No miksi sä puhut englantia? En tiedä. Miksi sä osaat englantia? En tiedä. No missä sä oot asunut? Englanti ja Ruotsi. Englannissa ja Ruotsissa? Joo. Missä asut nyt? Ruotsissa. Niin, ja sä oot syntynyt Kiinassa? Joo. Okei. Okay. Heippa! Joo, hän ei ollut kovin halukas puhumaan meidän kanssa, mutta tässä oli esimerkki siitä, että joskus kysymys, mistä sinä olet kotoisin, on aika vaikea vastata. Joo. Oletteko huomanneet saman? Joo. Missä tilanteessa? Miten olet huomannut? Kun mä kysyn mun poikani, niin missä sun kotoisin? Niin aina sanoi Kuopiosta. Kyllä. Onko hän syntynyt Kuopiossa? Kyllä. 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 Mistä olet kotoisin? Aivan sama kysymys kuin mun pojalla, että hän on syntynyt Pekingissä, mutta hän ei ole kiinalainen. Hänellä on Suomen passi. Mä en tiedä, miksi hän ei tiedä sitä. Mutta joskus kysymys, mistä sinä olet kotoisin, on aika vaikea. Ja myös kysymys, minkä maalainen sinä olet, voi olla vaikea kysymys tietää vastaus. Ehkä missä sinä asut tai missä sun koti on hyvä kysymys tällä hetkellä. Brenda, sulla oli, eikö vaan, sanoit, että sulla on pieni lapsi myös. Hän on 13 vuotta. Hän on 13, hän on tosi iso jo. Mitä hän vastaa? Kysytäänkö häneltä, mistä sä olet kotoisin? Mitä hän vastaa? Joo, mutta hän sanoo Malesiasta. Malesiasta. Koska hän oli syntynyt Malesiassa. Joo. Kyllä. Mut nyt hän asuu Suomessa myös. Joo. Sveta, oliko sulla lapsia? Mitä he Joo, vastaavat? Hän on 6 vuotta. 6 vuotta. Mitä hän sanoo? Hän on asunut Suomessa kauan. Joo, hän sanoo, hän on suomalainen. Mutta hänen passi on intialainen. Kyllä, mutta hän on kotoisin Suomesta, eikö? Joo. Joo. Eikö. Meidän lapset mutta myös. Mutta hän oli syntynyt Amerikassa. Okei. Okay. Hän on syntynyt Amerikassa. Onko Joo. hänellä myös Amerikan passi? Ei ole. Okei. Okay.
Joo, mutta on syntynyt Amerikassa. Niin vaikea vastata. Mistä sä olet kotoisin? Mä luulen, että ehkä maailma muuttuu koko ajan. Ja voi olla, että vaikka nyt me kysymme aina, mistä sinä olet kotoisin, voi olla, että tulevaisuudessa, kun meidän lapset on isoja, he eivät kysy. Yes. Ehkä. Ei ole väliä. En tiedä, onko sillä väliä, mistä olet kotoisin. Hei, kiitoksia tosi paljon teille. Näytän teille vielä pieni hetki, kun vaihdan tuolta. Tämän. Meidän asumishistorian peruskysymykset. Ja nyt sinulla on perusrunko, miten kerrot sinun asumishistorian, missä olet syntynyt, missä olet asunut, kuinka kauan olet asunut siellä, missä asuit, muutit, mihin me muutettiin. Ja aina voi lisätä vielä, mitä tekemään muutin opiskelemaan. Sveta kertoi, että hän muutti opiskelemaan Tampereelle. Muutin töihin tai muutin tekemään töitä Amerikkaan. Sveta, muuten unohdin, halusin kysyä vielä, missä päin Amerikkaa te asuitte? New Yorkissa. New Yorkissa, okei. Tykkäsitkö New Yorkista? Joo. Mm-hmm. Hyvin on erilainen kuin Vantaa. Joo. Ja myös siellä on paljon intialainen. Kyllä. Paljon intialaisia New Yorkissa. Mm-hmm. Joo. On. Hyvin erilainen paikka asua kuin Suomi, Amerikka ja muutenkin. Okei. Niin. Ja nyt aina voi kertoa vähän lisää siitä, että mitä meni sinne tekemään ja miksi muutit sinne. Mutta minä sanon nyt teille kaikille kiitos, Sveta, Ribu ja Brenda. Ihanaa, että olitte mukana. Toivottavasti opit jotakin uutta tänään myös. Kiitos. Hei hei. Kiitos. Kiitos. Hei hei. Kiitos. Tosi kiva nähdä. Tosi kiva nähdä. Kiitos, että olitte mukana. Joo, hyvää päivän jatkoa. Hyvää päivän jatkoa kaikille. Moikka. Moikka. Moikka.